Hyvän päivää! Viekö pandemia taiteilijoita leivän suusta? Ja lopettaako se meidän vanhuutemme, onnellisen vanhuutemme ennen aikojaan? Tästä puhumme ensin kolmannessa elämässä, ohjelmassa Vanhoilta vanhoille. Ja sen jälkeen matkustamme muu Suomeen toisella ohjelmapuoliskolla kuulemaan tarinoita Kehä Ykkösen paremmalta puolelta. Tämä riesaksemme asettunut kulkutauti on saanut alkunsa itse perkeleestä. Se uhkaa pilata eläkeläisten koko loppuelämän. Pelko on tullut elämäämme pysyvästi, vaikka 70-80-vuotiaat ja yli 80-vuotiaat ovat olleet pienin tartuntaryhmä syksyllä. Kehoituksesta pysyä kaukana toisista on otettu vaarin kuuliaisesti. Monille taudin seuraukset seniorielämään ovat lamaannuttavia. Matkailu kuihtuu, taide- ja kulttuuritanssit näivettyy ja monen taiteilijan ura kaatuu palkkioiden loppuessa. Yleisöä ei enää kohdata. Siinä on kaksisuuntainen menetys. Tapaamme nyt kaksi vanhaa taiteilijaa. Näyttelijä Tarja Markus pitää kymmenien tuhansien muiden omaishoitajien tavoin huolta puolisostaan raskaassa, mutta rakastavassa roolissa. Ja toinen taiteilija, Pepe Wilberi, elää uransa huippuvuosia riskiryhmässä omasta koronasta jo selvinneenä. Monet luovat taiteilijat ja esiintyvät taiteilijat, freelancerit, ovat joutuneet taloudelliseen ahdinkoon tämän koronan takia. Kuinka kauan he voivat ylipäätään selvitä? Kyllä tämä on tullut jäädäkseen, tämä tilanne. Että mä en usko, että teatterit selviää tästä moneen vuoteen. Niin kuin saa ottaa vain pikkusen ihmisiä saliin ja ei se kannata niin kuin ajanoloon ollenkaan. Ja sitten näyttelijän puolelta se on taas semmoinen asia, että nykyään kun melkein kaikki on freelancereita, niin se rahantulohan on ihan kerta kaikkiaan loppunut. Että kyllä mun käy hirveästi sääliksi nuoria, hyvin koulutettuja nuoria näyttelijöitä, kun ei ole työtä. Miten Tarja Markus, näyttelijätär Jumalan armosta, tämä on vaikuttanut sinun vanhoihin päiviisi? No, mulla on nyt semmoinen erikoinen tilanne, että mä olen mieheni omaishoitaja, niin että multa ei ole mitään niin kuin keikkoja lähtenyt alta pois, koska mä olen koko päivä toiminen omaishoitaja. Mutta sitten semmoinen vaikutus on ollut tässä, että kun ei näitä intervallihoitojaksoja ole ollut koko vuonna, niin että mulla on ollut kaksi vapaa päivää ja lakisääteisesti niitä kuuluisi olla aika paljon. Mutta näinhän me on hyvin pärjätty, kun ollaan kaksin kotona, niin eihän tässä mitään sen suurempaa hätää ole. Paitsi että nyt luin juuri lehdestä, että kotikuntamme perusturvalautakunta on suuressa viisaudessaan päättänyt, että omaishoitajien tukea leikataan 10%, mikä on aivan pöyristyttävää. Mitä sinä sanot, kun sinä teet yhteiskunnan puolesta tärkeää työtä omaishoitajana siitä, että sinua toisaalta kutsutaan sitten eläkepommiksi? Joo, se eläkepommihan on oikeasti semmoinen asia, että näin vanhana, niin sehän on se mun turvani, että mulla on se pieni eläke, että pommiksi en kyllä rupea. Ahdistaako tämä aika sinua? Ahdistaa se niin kuin, muun muassa sen kautta, että mä en saa tavata lapsenlapsiani. Se on paha paikka, kun on koko elämänsä melkein niin saanut olla läsnä niiden ihmisten elämässä. Ja nyt sitä onnea ei saa. Se on huono juttu. Onko jotain muita muutoksia elämässäsi, joita on tapahtunut tämän pandemian takia? No, sosiaalinen elämä on kerta kaikkiaan loppu. Ei saa mennä mihinkään ja hyvä, että kaupassa saa käytyä. Pelottaako sinua? Ei, mua hirvittää. Onko se vähän eri asia kuin pelottaminen? Niin mitä sä tarkoitat hirvityksellä? No sitä, että Miten tämä jatkuu? Miten paljon sinun suunnitelmasi muuttuivat näiden kahden asian takia? Toisaalta, että oli joutunut omaishoitajan asemaan ja toisaalta sitten, että tämä pandemia jyllää. Kyllä arki on
kovempaa. En osaa sitä sen paremmin sanoa. Sinä olet uuden elokuvan kokeellisen 60-70-luvun ajan tähti, suuri kasvo. Mitä sulle jäi siitä ajasta erityisesti mieleen taiteilijana? Siinä opin ammattia. Se on se anti. Ja sitten tietysti nuorena on kaikki kivaa. Tarvittaisiko me samalla lailla, kun oli naisten seksuaaliseen koskemattomuuteen liittyvä Me Too-kampanja, niin tarvittaisiko me semmoinen Old Too-kampanja, jossa pidettäisiin meidän vanhojen puolta vähän enemmän? Ettei meitä komennettaisi, että pysykää kotonanne vaan ja ette saa mennä minnekään. Sitten se olisi Old Too. Esittävän taiteen kentällä pysyvät työsuhteet ovat harvinaisia. Taiteen tekijöistä puolet ovat itsensä työllistäjiä. Normaalioloissakin haavoittuvassa asemassa oleva ryhmä taiteilijoita kärsii ensimmäisenä koronaepidemiasta työelämässä. Kriisi on muuttanut koko yhteiskunnan toimintaa olennaisesti ja osoittanut rakenteiden heikkouksia, myös estäen taiteilijoiden ja taideopettajien työskentelymahdollisuuksia. Moni taiteilija on yllättäen joutunut työttömyyskortistoon osa ensimmäistä kertaa elämässään. No, mun tapaus on semmoinen, että mä oon omasta mielestäni sairastanut tämän koronan maaliskuussa jo. Niin kerropa, sä olit Espanjassa esiintymässä. Ja Joo. Mitä siellä tapahtuu? No siellä tapahtuu just niin kuin yleensä noissa esiintymistilanteissa tai sen jälkeisessä tilanteessa, että joutuu kättelemään ihmisiä ja ottamaan selfieitä ja olemaan hyvinkin lähellä ja kuuntelee heidän kehujaan. Ja sitten kun on kysymyksessä tämmöinen lämmin ilma, ilmanalainen Espanjassa nimenomaan, niin ei siellä mitään siihen aikaan mistään tämmöisistä kasvosuojista ollut puhetta ja tällaista, mutta se jollain tavalla se muuhun on tarttunut. En tiedä, oliko se siellä, missä mä olin esiintymässä, vai oliko se sitten peräti sitten siellä Malagassa, missä mä olin muutaman päivän ennen sitä. Sinut testattiin, mutta testiä ei koskaan viety loppuun saakka, mutta sinä olet varma siitä, että oireet olivat koronan mukaan. Joo, kyllä ne oli erittäin selvät sellaiset, mistä oli lehdissä kerrottu. Mitä ajattelit silloin, kun huomasit, että olet sairastunut? No en mä mitään ajatellut. No, eikö nyt tullut kuolevan pelkoa eikä mitään? Ei, kyllä mä uskon tämmöiseen johdatukseen kyllä. Että, ja jos tulee kuolema, niin tervetuloa. Ja olisitko sinä voinut kuvitella, että tämmöinen tauti osuu meidän sukupolvemme kohdalle, vaikka Espanjan tautien ja muiden historiallisten tapahtumien puitteissa se oli vain ajan kysymys? Ei se tullut mieleen, mutta nyt jälkeenpäin voin kuvitella kyllä hyvin, että täytyyhän se meidänkin aikana osua kohdalle. Se osuu erityisesti kohdalle teille esiintyville taiteilijoille, tapahtumajärjestäjille, kulttuurialalle. Kuvataiteet, otetaan vähän toisenlainen kulttuurin ala, sanoo menettäneensä 30 miljoonaa euroa jo toistaiseksi. Miten se rassaa sinua yksittäistä taiteilijaa, suosittua laulajaa? No, sehän rassaa sillä tavalla, että oliko se nyt maaliskuun 15. päivä, kun loppui kaikki tulevat esiintymiset ja niitä odotellessa ollaan tässä näin yritetty jotenkin mennä eteenpäin kuitenkin ja kehittää jotain tilalle. Esimerkiksi tätä niin sanottua striimausta. Missä määrin on löydetty korvaavia tapoja esiintyä tai sitten korvaavia tapoja saada jostain muutama pennonen palkkioita? No kyllä se on vissiin aika niin kuin hyvin nyt tiedossa tämä striimauksen, siis niin kuin tämmöisen netin kautta esiintymisen mahdollisuus.
meidän alalla. Ja sitä on varmasti kokeiltu. Mutta sehän on aika arvokasta touhua. Ja siitäkin pitäisi saada sitten niin sanotut kulut pois. Mieluummin sitten vähän enemmänkin, että jäisi jotain leivän päälle. Mm. Ja lisää on tulossa. Nyt marraskuussa mä teen yhden konsertin. No mikä sun tilanteessa on? Sulla on konsertti 11.11. Mutta onko paljon muita keikkoja tiedossa? Ja jotain hyvin kummallisia satunnaisia on. Että mä menen muun muassa Ivaloon tässä ihan nyt ensi viikolla. Ja siellä on tarkoitus tehdä kirkossa konsertti ja sitten paikallisessa koulussa useampia tuommoisia vajan tunnin mittaisia niin kuin, oppilaat jaetaan pienempiin ryhmiin ja näin, niin kuin tyyliin kuuluu tänä päivänä. No miten, sä oot tehnyt yhden, jos toisenkin, tulemisen suosion huipulle, että sulla on riittänyt niin kuin suosikkibiisejä läpi vuosikymmen. Muhun teki suuren vaikutuksen, kun sä olit 70 lähestulkoon tämän Saimaa-orkesterin kanssa ja tulit ylös kuin rakentti vanhoilla päivilläsi. Mitä siinä oikein tapahtui? Ei siinä oikeastaan mitään tapahtunut. No tapahtui siinä, että levymyynti se oli, kasvoi ja mies tuli esiin. Se oli merkillinen tapahtuma siinä mielessä, että siellä ei ollut mitään tämmöistä niinku, siellä ei ollut mitään kappaletta, joka olisi nostanut sen levyn ylös, vaan sen levy vaan nousi yhtäkkiä. Huhupuheitten pohjalta mä oon ymmärtänyt jotenkin näin. Mitkä ovat olleet tämän pandemian aikana sulle vaikeimpia paikkoja hyväksyä? Useampiakin asioita. Tämä niin kuin hallitsematon pandemia informointi ja keskustelu televisiossa ja lehdistössä. Ja siitä ei oikein saa niin kuin tavallinen kansalainen selvää, että missä mennään. Miten pitäisi toimia. Sen seurauksena ihmiset mun käsitteekseni on aika niin kuin kauhuissaan ja kulkee nämä laput kasvoilla, vaikka siihen välttämättä olisi tarvettakaan. Esimerkiksi kun ajan polkupyörällä. Ylämäkeen. Helppaako sun oloasi se, että yleisö tukee, että sä voit tuntee sen? Sulla on lähes 5000 fania tuolla Facebookissa ja no, sitten sä kohtaat tietysti eri tavoin ihailijoitasi. Totta kai se niin kuin antaa mahdollisuuden jatkaa. Koronan vaikutuksia tulkitaan jo myös organisatorisen pahuuden näkökulmasta esittämällä jälkiviisaita kysymyksiä, miten erilaisissa instituutioissa on koronaan liittyen toimittu. Riskiryhmäläisiltä loppuivat kasvokkain tapaamiset, ei vain jälkikasvuun, vaan myös harrastuskavereihin. Yhdistystoiminta eli kolmas sektori yhteiskuntaa elämässä joutui luomaan kokonaan toimintamallinsa uudelleen. Seuraukset ovat ikäviä, sillä moni hyväntekijäkin joutui eristykseen turvaan. Mutta onneksi hätä myös keinot keksii, kuten 70-vuotiaan Lions-liiton toiminnanjohtaja Maarit Kuikka todistaa. Ensinnäkin ihan pelkästään jo Lions-klubien kokoontuminen, sekä omat kokoukset että aktiviteettien järjestäminen, niin nehän on jouduttu laittamaan joko hyllylle tai sitten miettimään uudenlaisia tapoja järjestää niitä niin, että nämä viranomaissuositukset täyttyvät. Meillähän on myöskin ollut nyt meidän virallisten kokousten, eli näiden päätöksiä tekevien kokousten järjestämisaika juuri tässä korona-aikana ja ollaan tehty aikamoisia digiloikkia ihan sieltä klubitasolta
liittotasolle asti sillä, että miten olemme mahdollistaneet sitten päätöksenteon ja toiminnan jatkuvuuden. Et voin tässä ylpeänä sanoa, että Lions-liitto piti ensimmäisen e-vuosikokouksensa kesäkuussa, ja sinne saimme onnistuneesti 700 virallista edustajaa langoille ja noin runsaat 100 osallistujaa myöskin seuraamaan sitä kokousta. Päätökset saatiin tehtyä sähköisine äänestyksineen ja jonkin verran interaktiivisuuttakin osallistujien kesken siinä voitiin tehdä. Että siinä mielessä tämä aika on myöskin tuonut ihan hyviäkin asioita kolmannen sektorin toimintaa. Leijonat käyttävät paljon tietotekniikkaa hyväkseen toiminnoissaan. On omat nettisivut, Facebook- ja webbikokoustamisvälineet ja webinaarit. Ne ovat olleet entisestään tuttuja toimintamuotoja. Mutta voiko se korvata ja kuinka pitkään Lions Clubin tiiviitä kohtaamisia? No kyllä niitä pystytään. Että digitalisaatio tuo siihen mahdollisuuksia. Meillä on erilaisia alustoja. Esimerkiksi me olemme jo vuodesta 2016 käyttäneet kokoustamisessa tietyn tyyppisiä alustoja liittotasolla ja piiritasolla ja klubitasolla. Nyt ne ovat tulleet sitten tässä tänä keväänä. Et olen itsekin seurannut vierestä, että puolisoni, joka myös on Lion, niin kokoontuu säännöllisesti Teamsin kautta. Mutta luonnollisesti se fyysisen läsnäolon tarvetta, niin sehän ei korvaa, mutta kyllä se mahdollistaa sen yhteisöllisyyden ylläpitämisen. Mutta kuinka pitkään? Niin. Kyllä minä luulen, että ihmiset alkaa myöskin olla pikkusen väsyneitä tähän tilanteeseen, että olisi toivottavaa, että tuossa jo ensi kevään aikana päästäisiin normaalitilanteeseen. Tai sitten tehtäisiin jonkinlaisia muita järjestelyjä, että myöskin fyysiset tapaamiset ja kokoontumiset olisivat mahdollisia, vaikka sitten pienemmillä porukoilla. Lions-toiminta on syntynyt hyvän tekemisen ympärille. Nyt on nähtävissä tilanne, jossa valtion mahdollisuudet auttaa ihmisiä tulevat olemaan rajallisia. Syntyykö tästä Lionsien kaltaiselle hyvää tekevälle liikkeelle yhä suurempia haasteita vai peräti uusia mahdollisuuksia? Mä näen mahdollisuudet isona. Lions-toimintahan täyttää täällä Suomessa tänä vuonna 70 vuotta ja olen tässä yhteydessä miettinyt niitä aikoja, jolloin Lions-toiminta on Suomeen rantautunut ja myöskin ylipäätänsä sitä aikaa, kun Lions-toiminta on perustettu kansainvälisesti. Ja silloinhan elettiin ensimmäisen maailmansodan jälkeistä tilannetta. Yhdysvalloissa oli lama ja tarvittiin toimintaa, joka myöskin pitkässä juoksussa takaa yhteiskuntarauhaa. Eli se avun tarve oli suuri. Ja jollain tavalla niin mä näen siinä tilanteessa yhteyksiä, tai tässä tilanteessa yhteyksiä siihen ihan siihen Lions-toiminnan historiaan, että nyt, jos koskaan, niin Lions-toiminnalla on mahdollisuudet auttaa enemmän. Me olemme täällä Suomessa valtakunnallinen järjestö, meillä on toimijoita eri puolilla Suomea ja me pystymme olemaan mukana niissä talkoissa, kun Suomea nostetaan uudelleen nousuun. Kuinka vakava tämä tilanne kolmannen sektorin osalta on, kun otetaan huomioon vielä, että veikkauksilta alkavat rahat loppuvat ja valtiontaloudessa ei voida loputtomiin elää velaksi? Onko meillä uhkana se, että meidän kansalaisyhteiskunta vahingoittuu, kärsii, tulee heikkenemään tämän kaiken seurauksena? Totta kai se uhka on olemassa, koska meillä on paljon järjestöjä, jotka todellakin niin kuin saavat siihen perustyöhönsä apua niistä veikkausvaroista. Mutta ehkä tämä aika vaatii myöskin kansalaisjärjestöiltä sen miettimisen, että mitkä on niitä ydintoimintoja, joihin jatkossa keskitytään ja mitä yhteiskunnassa tarvitaan. Et se vaatii niin kun se vastaan tulemista sekä myöskin sieltä niin kun avustustahoilta, mutta myöskin sitten kansalaisjärjestöiltä itseltään, että nyt on uuden miettimisen aika. Emeritusarkkipiispa Kari Mäkinen on todennut, että yhteiskunta ei ole olemassa kasvattaakseen bruttokansantuotetta, vaan luodakseen ihmisille hyvän paikan elää. Tämä on hyvä muistaa kulkutaudin riehuessa ja näitä rahoja laskiessamme.
tapaamme Muu Suomi-ohjelmassa tuttujen 4 kunnan päättäjiä. Jokainen näistä kunnista on erilainen, mutta kaikkia yhdistää voimakas kotiseuturakkaus ja usko kunnan tulevaisuuteen. Me aloitamme Lapinjärveltä. Se kertoo olevansa Itä-Uudenmaan yllätyksellisin, hauskin ja ihmislähtöisin kunta. Uudet asukkaat Lapinjärvi toivottaa lämpimästi tervetulleeksi. Konnevedellä, Pyhännällä, Sysmässä kerrotaan meille, että asuntojen ja tonttien kysyntä on kaupungeista maalle päin lisääntynyt selvästi. Mikäs tunnelma täällä on? No kyllä ehkä tämmöinen lisääntynyt kiinnostus on niin kuin havaittavissa. Että kyllä mä olen kuullut siitä, että haetaan taloja ja mökkejä ja tontteja, mutta mitään niin kuin selviä lukuja minulle ei ainakaan vielä tässä vaiheessa ole, mutta ehkä kunnanjohtaja tietää paremmin tästä asiasta. Kunnanjohtajan tehtäväksi annetaankin nyt pitää pieni myyntipuhe suurkaupunkien väestölle siitä, miksi heidän tulisi siirtyä Lapinjärvelle asumaan ja toimimaan. No, Lapinjärvellä paras puoli niin kuin kaikessa maaseudussa mun mielestä on se vapaus, elämisen vapaus. Ja sitä niin kuin tämä koronakriisi on varmasti osoittanut myös kaupungissa asuville ihmisille. Että miten tärkeää se on, että sulla on mahdollisuus toteuttaa itseäsi, harrastaa, olla sun perheen kanssa, lähteä luontoon, niin kuin tehdä kaikenlaisia asioita. Ja se on maalla äärimmäisen helppoa. Ja varsinkin sitten täällä Lapinjärvellä, missä sitten vielä löytyy erittäin hullujakin ihmisiä, joiden kanssa voi lähteä toteuttamaan vaikka mitä kreisejä projekteja. On taiteilijoita, on teatteri-ihmisiä, löytyy ihan uskomattomia innovatiivisia yrityksiä. Niin tänne voi tietyllä tavalla tulla tekemään ihan mitä vaan. Ja siinä mielessä näkisin, että Lapinjärvi on erittäin hyvä vaihtoehto. Plus vielä sitten tämä Husulanmäen asuinalue, missä toteutetaan tämmöistä vähähiilistä uutta asumisen ryhmärakennuttamismallia, niin siihen kannattaisi nyt tarttua, koska ne tontit on tällä hetkellä haussa. Te olette lähellä Helsinkiä. Miten se vaikuttaa elämään täällä? No on se vahvuus tietenkin, että on periaatteessa mahdollista käydä Helsingissä töissä, niin kuin minäkin osittain käyn. Että kyllä se on niin kuin mahdollista. Tietysti se on vähän siinä ja siinä, että se reilu tunnin matka on ehkä pitkässä juoksussa vähän niin kuin pitkä, mutta kuitenkin se on niin kuin mahdollista hyvinkin. Ja tietysti jos saataisiin vielä nämä julkiset välineet toimimaan niin, että olisi helpompi käydä Helsingissä töissä, niin se olisi iso mahdollisuus. Että tämä joukkoliikenteen niin kuin saaminen oikeille raiteille niin olisi tärkeä asia meille. No tämä koronakriisi iski meitä päin pläsiä koko kansakuntana ja kaikkia maailman ihmisiä. Miten se on vaikuttanut kunnan toimintaan Lapinjärvellä? On se vaikuttanut monella tapaa, että ihan niin kuin käytännössä jo niin kuin monet meistä hallinnon ihmisistä siirtyi heti silloin etätyöhön ja ollaan tällä hetkelläkin vielä tässä syksypuolellakin niin hyvin pitkälti etätöissä. Ja sitten se on näkynyt tietenkin siellä erityisesti koulupuolella, kun oli etäkouluaika ja nytkin vielä sit poikkeukselliset järjestelyt jatkuu ja kokonaisuudessaan sit ehkä tässä varautumisessa, että miten pystytään omalta osaltamme vaikuttaa siihen, että Lapinjärvelle ei tulisi tartuntoja tai jos tulisi, niin ne ei lähtisi leviämään ja miten saataisiin niin omat palvelut turvattua silleen tosi, tosi hyvin tässä poikkeuksellisessa tilanteessa. Puhumme tässä syyskuussa. Mikä on tartuntatilanne ollut Lapinjärvellä? No meillä oli silloin alussa 2, mutta nyt ei ole sitten ollut, että ollaan oltu tässä tähän asti ainakin nyt sit selvillä vesillä ja toivotaan, että se jatkuisi näin hyvänä tämä tilanne. Että olen kyllä kiitollinen siitä, että miten hyvin meidän kuntalaiset on siihen tarttunut sillä tavalla, että on oltu varovaisia. Paikallinen maakuntaliitto kertoo, että koronapirulainen aiheuttaa verotulojen menetyksiä tässä maakunnassa. Siinä on ensimmäinen isku. Sitten teille tuli vielä turpiin lisää kesän jälkeen. Lapinjärvestä tuli
kriisikunta. Mitä se tarkoittaa? Joo, oikeastaan me tiedettiin se tietenkin sen 2019 tilinpäätöksen valmistumisen jälkeen jo, tai oikeastaan siinä vähän jo ennenkin sitä tietenkin. Erityisen vaikeassa taloudellisessa asemassa oleva kunta. Ja meillä se tarkoittaa sitä, että laissa on tiettyjä kriisikuntakriteerejä ja täytettiin niistä tämä konsernin alijäämä. Ja se on tässä vuosien aikana koitunut meille ja nyt kun me ollaan sitä varsinkin tässä sitten katsottu historiaa taaksepäin, niin isompana syynä siellä on sitten nämä sosiaali- ja terveyspuolen kustannukset, jotka on sitten tuolla erityisesti perusterveydenhuollon puolella niin ylittynyt vuosien aikana. Et se on niinku siellä nyt semmoinen päällimmäinen syy, mutta toki muitakin syitä on. Sote on syy. Onko muita syyllisiä jo löydetty? No tietysti yksi syy on se, että myös valtio on siirtänyt aika paljon uusia tehtäviä kunnille. Tämä on tietysti kaikkien kuntien ongelma, mutta tietysti tämmöiselle pienelle kunnalle se on niinku myös niinku hankala paikka. Montako tehtävää teillä 535 valtion jakamasta tehtävistä on päivittäisessä arjessa? No välillä tuntuu, että niitä on varmaan 5000 niitä tehtäviä. Että sehän se just on, että vaikka me tehdään tosi paljon yhteistyössä asioita ja ostetaan myös kunnan ulkopuolelta, niin se tietty toiminta kuitenkin niin pitää pyörittää ihan samalla tavalla pienessä kunnassa kuin isossakin, mutta sitten huomattavasti pienemmällä resurssilla. Onko tämä jotenkin nolo juttu, tämmöinen kriisikunnaksi joutuminen? No ei se nyt tietysti ainakaan itsestä miltään niin kuin ylpeyden aiheelta tunnu, mutta toisaalta sitten taas mä ajattelen, että tällä hetkellä niin kuin kunnat on kautta linjan todella vaikeassa tilanteessa. Ja näkisin, että tässäkin ollaan varmaan edelläkävijä, että tuskin tässä lähivuosien aikana niin tulee olemaan kovinkaan harvinaista, että tällaiseen tilanteeseen kunnat ajautuu, jos ei tule mitään isompia muutoksia rahoituksen puolella. Konnevedellä koronavirus sai aikaan hyviäkin uutisia. Hyvä uutinen oli se, että suomalaiset löysivät Etelä-Konneveden kansallispuiston, jonka kävijämäärä kohosi puolella edellisvuoteen verrattuna. Kunnanjohtaja Juha Jokitalo sai lukea Helsingin Sanomista toisen hyvän uutisen. Kun kevät koitti, koronaepidemia oli päällä, niin muistelen Helsingin Sanomista lukeneeni, että teletunnistetietojen perusteella niin Konnevedellä asukkaiden määrä kasvoi noin 13% normaalimäärään verrattuna ja säilyy sillä tasolla vielä tänne loppukesään. Tämänhetkistä tietoa en sitten nyt tiedä. Mikä merkitys tällä muuttoliikkeen suunnanmuutoksella on koko Suomelle? Mä oletan, että sillä on se merkitys, että me voimme saada koko Suomen kaikkien asuinalueiden maakuntien voimavarat toisella tavalla hyötykäyttöön. Ja se liittyy myös sitten tähän kykyyn hyödyntää näitä digitaalisia alustoja, etätyötä ja sillä tavalla niillä tukea sitä paikallisen osaamisen syntymistä ja sitä kautta syntyvää sitten kansantalouden paranemista. Jos etätyön suosio kasvaa nykyvauhtia, ihmisillä on suurempi vapaus valita asuinpaikkansa. Jos maalla kysyntä kasvaa, maaseudun asuntojen hinnat nousevat. Vai nousevatko? Kyllähän se kokonaisuus varmasti tulee olemaan sellainen, jossa jaetaan tavallaan niin kuin pääomia ja varallisuutta uudella tavalla. Ja se, että näkyykö se maaseudun asuntojen hinnoissa, niin ehkä semmoinen havainto tältä keväältä on, että tilastojen perusteella niin kesämökkikauppa on käynyt paremmin. Meillä täällä Konnevedellä on varsin vähän vapaita asuntoja myynnissä, vähän vuokra-asuntoja ja me olemme nyt lähteneet niin kuin tekemään toimenpiteitä tämän asian niin kuin edistämiseksi. Mitä toimenpiteillä tarkoitat? Toimenpiteillä tarkoitan sitä, että me rakennamme uusia vuokra-asuntoja ja että aktivoidumme uudella tavalla tonttimarkkinoinnissa yhdessä yksityisten maanomistajien kanssa, jotta halukkaille löytyisi sopivia tontteja.
Tämä vaikuttaa suuresti tämä koronaepidemia plus 70-vuotiaiseen riskiryhmään. Olisiko heidän syytä harkita muuttamista pois suurkaupungeista, vaikkapa tänne Konnevedelle? Se on tietysti jokaisen itsensä pääteltävä, mutta me on pyritty tarjoamaan hyvät ja inhimilliset ja ihmisläheiset niin kuin olosuhteet ikääntyvälle väestölle ja mielellään kyllä otamme myöskin asukkaita vastaan viettämään turvallisia ja leppoisia eläkepäiviä tänne Konnevedelle. Mutta loppuvatko kunnalta varat vanhusten hoitoon, jos tänne tulee 5000 uutta yli 70 asumaan tämän hyvän myyntipuheen jälkeen? No sehän on tietysti iso kysymys koko maassa, että miten varat riittävät, mutta että me ajatellaan sillä tavalla, että tuleva sote- ja maakuntauudistus kantaa tästä oman osuutensa ja kuntien taakka niiltä osin tietysti kevenee. Sen voi yleisesti todeta, että kaikki kunnat ovat haasteellisissa tilanteessa taloutensa kanssa ja niin olemme mekin. Mikä on asumisen hinta täällä Konnevedellä verrattuna Helsinkiin? No ihan tuommoista eksaktia tietoutta ei ole tai vertailua siitä, mutta voisi tällä tavalla sanoa, että helsinkiläiskaksiolla sillä hinnalla saa täältä Konnevedeltä hyvän omakotitalon kauniin luonnon keskeltä puhtaasta ja turvallisesta ympäristöstä. Ja vielä ehkä niin, joka on myöskin tässä yhteydessä tärkeää sanottava, että meillä täällä Konnevedellä niin kuin arjen palvelut sujuvat varsin mukavasti. Meille pystyy tuommoisen sujuvan arjen saamaan aikaiseksi ja siitä me pyrimme pitämään myös jatkossa kiinni. Jo usean vuoden ajan Suomessa on kuollut enemmän ihmisiä kuin uusia on syntynyt. Mistä löytyisi se keino, jolla tilanne saataisiin käännetyksi toisinpäin? Juha Jokitalo tuo keskusteluun käsitteen hoivaeläke. Mitä se tarkoittaa? Ja hoivaeläkeajatus syntyi sillä tavalla, että voisiko toimia sellainen malli, jossa jokaisesta syntyvästä lapsesta syntyisi hoivaeläkettä esimerkiksi 10 euroa kuukaudessa sinne 18 ikävuoteen saakka. Ja sitten kun tämä isä tai äiti jää aikanaan eläkkeelle, niin hänellä olisi siellä odottamassa se tässä tapauksessa yhden lapsen kohdalta 180 euroa hoivaeläkettä. Tämä kannustaisi ihmisiä perustamaan perheitä, se toisi vaurautta Suomeen, koska itse ajattelen niin, että pieni lapsi on kunkku tai kuningatar, jonka ympärillä alkaa valtava hyörintä ja se pyörittää hetkessä kovin, kovin kovasti meidän talouttamme. Eli tämä olisi siellä toisessa päässä ja se rahoitettaisiin tällä siitä syntyvällä kasvulla. Sitten siellä ikääntyneiden puolipäässä olisi vastaavan tyyppinen ajatus, jossa esimerkiksi minä, jos alkaisin vaikka äitiäni hoivaamaan tietyn ajan loppupäästä omaa työuraani, niin voisin saada niiltä vuosilta, jolloin hänen ei tarvitse tukeutua vielä kunnalliseen tai julkiseen vanhuspalveluun, niin minulle voisi kertyä siitä yhtä kaikki 10 euroa per hoidettu vuosi tätä niin sanottua hoivaeläkettä. Tämä on hyvin ideaali malli vielä tässä vaiheessa, tarkempia laskelmia ei ole osoittaa, mutta jotakin tällaista todella suurta muutosta tarvitaan, jossa me otetaan perheet osaksi tätä meidän hyvinvointijärjestelmää. Sysmä on kulttuurin ja kesäasukkaiden kunta. Korona kohteli kunnan matkailuyrittäjiä lempeästi, kun suomalaiset valitsivat Espanjan aurinkorannikon sijaan Päijänteen rannat ja Sysmän. Sen sijaan Mika Järviselle kevät ja kesä ovat olleet historiallisen surkeata aikaa, josta toipuminen saattaa viedä vielä kauan.
Järvisen liikenne on vanha perinteinen yritys 1930-luvulta saakka. Onko näin pahoja paikkoja ollut koskaan aikaisemmin? Ei varmaan sodan jälkeen ollut. Et isän isä oli auton kanssa tuolla tai kaksi autoa oli sodassa, niin ei varmaan sen jälkeen ole tullut. Sodien jälkeen varmasti pahin taantuma. Et ei se 80-90-lukukaan ollut niin paha, että ihmiset kuitenkin sen jälkeen heräsivät. Kyllä tällainen koronakriisi on kyllä todella myrkkyä, juuri henkilöliikenne, niin taksi kuin linja-autoalallekin. No kun sä aiot klaarata tämän tilanteen? Kohti eteenpäin vaan, sano mummo lumessani. Ei siinä muutakaan auta. Niin sinä olet myös Sysmän kunnanvaltuuston puheenjohtaja, olet toiminut kunnanhallituksen puheenjohtajana aiemmin, kokenut kunnallispoliitikko. Miltä elämä Sysmässä näyttää kesän lopulla 2020? Kyllähän yksittäiset matkailijat on lähtenyt paljon ja se näkyy jo maaliskuussa, että ihmiset tuli turvaa tuosta kaupungeista ja muista. Ja täällähän oli joku maaliskuussakin taas ollut noin 2500 ihmistä enemmän. Noin 1000 mökkiä oli varmaan enemmän miehitettynä niistä, eli neljännes suurin piirtein Sysmän mökkimäärästä. Ja kyllähän se tuossa kyläraitilla on näkynyt, että aluksi oli ihan pysähdys ja sen jälkeen aukestaa. Ja kyllä tämä niin kuin sysmäläisille palveluyrittäjille yleisesti varmaan ollut ihan hyvä kesä sen pienen seisokin jälkeen. Et ihmiset on katsonut, että täällä on turvallista olla ja puhdas luonto. Ja Sysmä on kuitenkin panostanut näihin matkailuun liittyviin investointeihin takavuosina aika mittavastikin ja nyt se kantaa hedelmää. Kesäasukkailla on varsin suuri merkitys Sysmän taloudessa. Miten suuri? Kyllä se on mittava se, että ne tuo sitä ostovoimaa Sysmän kuntaan ja sitä kautta palvelut myös kuntalaisille pysyy hyvänä. Ja se palveluvalikko, mikä siellä on. Ja lähialueen kunnistakin käydään myös ostoksilla Sysmässä. Tämä on tällainen vapaa-ajan keskittymä, minkä keskellä olemme. Kuinka paljon kesäasukkaita Sysmässä vuosittain käy? Sanotaan, että mökkejä on 7 kappaletta vaille 4000 Sysmässä ja vakituisia asuntoja on 2136. Niin siitä kun miettii, niin se mittasuhde on. Ja sen lisäksi vielä Asikkalan ja Luhangan puolelta ja Hartolastakin käy tässä ostoksilla. Että meillä on hyviä erikoisliikkeitä, jotka tämä ostovoima on juuri mahdollista. Mikä se Sysmässä hurmaa näitä 4000 mökkiläistä? Kyllä se pääkaupunkiseudun 2 tunnin etäisyys, niin se on aika houkutteleva ja puhdas luonto ja onhan meillä 1000 kilometriä rantaviivaa. Mikä on vuodelta 2020 odotettavissa oleva matkailutase verrattuna aiempaan vuoteen Sysmässä? En osaa sanoa sitä, mutta sen on huomannut, että myynti on ollut ainakin näissä päivittäistavarakaupassa, niin yrittäjävetosessa etenkin, niin on ollut kova. Oliko se jopa 30 jopa parempi alkuvuodessa silloin maalis-huhtikuussa, niin kyllähän se varmaan kertoo siitä. Ja nämä yrittäjät sen paremmin tietää, jotka siinä on, että itse on ollut tässä laskusuhdante yrityspuolella, missä ei ole varsinaisesti ollut, kun kaikki tapahtumat on ollut poissa. Sinä olet sekä yrittäjä että kunnallispoliitikko. Miten kunnan ja yritysten välinen yhteistyö toimii? Mielestäni se on saatu hiottua aika hyväksi. Sysmässä on otettu hankintaohjeisiin ja muihin niin yrittäjyys huomioon. Ja sitten siellä muun muassa lukee hankintaohjeessa, että pitää paikallisilta yrittäjiltä aina kysyä. Ja se on muutenkin muotoiltu sille, että ei tehdä liian isoja hankintoja. Noin yleisesti. Ja kyllä mun mielestä on niin kuin yrittäjäystävällisyysbarometrissa me ollaan pärjätty aina hyvin. Oltu ihan Päijät-Hämeen kärkikunta siinä, tai kuntia siinä. Pienten paikkakuntien on väitetty olevan tuhon tuomittuja Suomessa, mutta kun me kierrämme täällä eri paikkakunnilla, niin totuus on ihan kokonaan toinen. Miten Sysmä tulee menestymään tulevaisuudessa? Minä uskon siihen, että meillä on hyvä sote, yksityinen sote- ja terveystoimi tuolla, joka tuo sen pohjan, joka kaikki kuntalaiset käyttää. Ja sitten niin kuin tämä vapaa-ajan asuminen ja se enemmän olla etänä töissä ja tämmöinen maaseudun niin kuin kiinnostavuus on entisestään kasvanut. Että ja sen näkee tämän koronan vaikutuksesta, niin se on tullut niin kuin räjähdysmäinen juttu. Että semmoinen keskittymisen kulttuuri on ehkä nyt ollut tämmöisellä
kääntynyt niin kuin tämmöiseen hajautuksen niin kuin suuntaan, että niin kuin enemmän halutaan olla täällä maaseudulla. Ja se on näkynyt muun muassa asuntokaupassa ja muussa, että ne on kasvanut paljon. Kun kuvasimme Muu Suomi-ohjelman pyhänä jaksoja, kuntaa yli 10 vuotta johtanut Jouko Nissinen vietti viimeisiä työpäiviään ennen eläkkeelle siirtymistään. Samalla hän esitteli meille ja kuntalaisille seuraajansa Ismo Mäkeläisen ja kertoi haastattelussa, millaisia ylä- ja alamäki- ja pyhännän menestystarinaan sisältyy. Minä tulin kunnanjohtajaksi 2009 heinäkuussa. Silloin 2009 meille tuli ensimmäinen mahdollisuus lähteä laajentamaan tätä yrityskenttää. Ja siinä vaiheessa silloinen Puumaster Oy, nykyisin Salvos Oy, kääntyi kunnan puoleen ja ryhdyttiin yhdessä pohtimaan, että rakentaako kunta heille toimitilat teollisuutta varten, teollisuuden harjoittamista varten. Ja kyllä siinä niin sellainen ratkaisu tehtiin kunnassa, että me rakennamme heille toimitilat. Ja siitä lähti Salvos Oy:n tarina liikkeelle. No hetken vähän aikaa siitä, niin sitten Lapvuol Oy lähti liikkeelle ja samalla periaatteella. Eli Lapvuol Oy:n puolesta käännyttiin kuntaan päin ja kysyttiin, että rakentaako kunta heille toimitilat ja tehtiin päätös. Todella mittava investointi, kun ottaa huomioon kunnan kokoluokan. Mutta sitä rohkeutta riitti tehdä päätöksiä ja kyllä asia tehtiin hyvässä yhteistyössä kunnan, yrittäjien ja meidän paikallisen seutukunnan, Haapaveden Siikalaton seutukunnan kanssa. Ja asiassa päästiin eteenpäin ja Lapvuol Oy:lle päätettiin rakentaa toimitilat ja ruvettiin rakentamaan. Ja heti sen jälkeen kolmantena sitten silloinen Novisol Oy, nykyisin Feelia Oy, tarvitsi toimitiloja ja sama ratkaisu tuli siinäkin tilanteessa, että panostettiin toimitilojen rakentamiseen ja kaikille kolmelle yritykselle, Salvokselle, Lapvuolille ja Feelialle rakennettiin toimitilat ja he tulivat vuokralaisiksi kunnan omistamiin kiinteistöihin ja sitä kautta toiminta alkoi ja nyt kaikki ovat kasvaneet voimakkaasti ja ovat jo vahvasti omillaan toimeen tulevia yrityksiä, jotka tänä päivänä rakentavat toimitilansa itse ja pärjäävät ihan hyvin. Teillä oli sitten tässä välissä myöskin ankeampia aikoja, jolloin 1990-luvun laman aikana, jolloin meinasi tulla lappuja luukulle eri suuntiin. Miten te siitä selvisitte? No kyllä siitä selvittiin kaikesta huolimatta ja kyllähän se historiaa, kun katsoo taaksepäin, niin se osoittaa selkeästi, että kuinka suuria ne vaihtelut ovat olleet. Että parhaimmillaan meillä oli joskus 1980-luvun lopulla työttömyys alle 1%, joka on jo varmasti sellainen lukema, johon ei enää päästä koskaan. Ja kuitenkin sitten 1990-luvulla, kun tämä lama iski Suomeen, ja se iski myös Pyhänälle. Ennen kaikkea rakentaminen siinä lama-aikana meni alaspäin ja myös omakotitalon rakentaminen laski voimakkaasti. Ja pahimmillaan 1990-luvulla niin kunnan työttömyysprosentti oli vähän vajat 25%. Mikä teidät on tehnyt niin poikkeuksellisen taitaviksi tässä teollistamisessaan, että te pärjäätte vastoin matemaattisia oletuksia 1600 asukkaan kuntana näin erinomaisen hyvin? No kyllä siinä varmasti on ne juuret on sillä 1960-luvulla se asennoituminen, mikä kunnassa silloin syntyi. Täytyy muistaa, että tämän kokoisessa kunnassa ei ole varaa suuriin riitoihin eikä suureen riitelyyn, vaan täytyy oivaltaa se seikka, että jos asioita halutaan viedä eteenpäin, niin kyllä täytyy löytyä yksimielisyyttä päätöksenteossa. Ja kyllä siinä myös on selkeästi nähtävissä se, että meidän luottamushenkilöt, jotka ovat tekemässä niitä päätöksiä, ovat sitoutuneet siihen kunnan toimintaan niin vahvasti, että he uskaltavat tehdä päätöksiä ja pystyvät tekemään päätöksiä. Ja
tosiasia on kuitenkin se, että kun ajattelee tätä kuntakenttää ja menestymistä kuntakentällä, niin aina kun sinä teet jotakin, niin sinulla on kaksi mahdollisuutta. Sinä onnistut tai epäonnistut. Mm. Mutta jos sinä et tee mitään, niin sinulla ei ole sitä onnistumisen mahdollisuutta. Ei tapahdukaan mitään. Ja kyllä se on oivallettu se, että meillä hyvin vahvasti, että tiettyjä riskejä ottamalla vain päästään eteenpäin. Että niin kuin se totuus on, että se keskitien kulkija harvoin saavuttaa mitään suurta. Kuule Jouko Nissinen, mikä on parasta ollut sun elämässäsi? No totta kai, jos ajatellaan tätä kaikkea, niin minä olen syntyjän Pyhäneltä, olen paljasjalkainen pyhäntäläinen ja kyllä siinä ehkä se on ollut, että on voinut tehdä työtä tämän kunnan eteen ja pystynyt omalla panoksella vaikuttamaan siihen, että ollaan päästy asioissa eteenpäin ja saamaan tuloksia aikaan. Mutta siihen liittyy aina myös sitten se, että tarvitaan vahvat tukijoukot ja kyllä siinä niin kuin oma perhe ja kaikki ne läheiset ihmiset siinä niin ovat olleet keskeisellä sijalla. Jouko Nissisen jälkeen Pyhännän ruoriin astui kuntalaisille jo tuttu mies, Ismo Mäkeläinen, johon moni kuntalainen oli tutustunut aikaisemmin hänen toimiessaan elinkeinojohtajana Haapaveden Siikalatvan seutukunnassa. Ismo Mäkeläisen vastuualueena oli silloin muun muassa Pyhäntä. Kuntalehden haastattelussa uusi kunnanjohtaja vakuutti, että maaseudun elinvoimaisuutta tullaan edistämään jatkossakin kuntien yhteistyöllä. Ensi viikolla puhumme Kolmas elämä -ohjelmassa vanhojen vallasta ja ikuisuudesta Paavo Väyrysen ja Olli Valtosen kanssa. Ja ohjelmakauden lopuksi Hyvän päivä esittää erikoisohjelman 70-vuotiaista lajoneista, Suomen leijonista.